Rauhan tervehdys, ystävät, tutut ja tuntemattomat sisaret ja veljet. Tällä kertaa on puhuttu tämmöistä aiheesta kuin Livetsurd, Pohjolan eksyttäjä, väliotsikolla. Ja se on Livetsurd on ruotsia ja se tarkoittaa elämän sana. Mikäli jollakin on yhtä heikohko ruotsin tuntemus kuin allekirjoittaneilla. Todella Livetsurd on ruotsalainen uskonsanalainen uuskarismaattinen liike, jonka on Ulf Ekman perustanut. Ja tämä vaikuttaa myös Suomessaan tämmöisiä vaikutusta, mutta läpi Euroopan. Ja pitkän aikaa helluntalaiset tekivätkin pesäeroa tähän uskosanalaisuuteen tai elämänsanalaisuuteen. Mutta pikkuhiljaa se on alkanut menemään lävite useimmissa piireissä ja paikoissa. Niinpä esimerkiksi Radio Dayssä, TV7 on näitä esillä, mutta myös eri helluntai-seurakuntia, city-seurakuntia, eri seurakuntia otetaan puhujia tai julisteja, jotka ovat käyneet tuon raamattukoulun sitten Livetsurdissa. Ja tämähän on Ruotsissa merkittävä, tämä Livetsurdsien kuuluu 8000 jäsentä. Ja osaksi siinäkin se hedelmä on nähtävissä, että minkälainen on Ruotsin herätyskristillisyyden tila ja minkälainen on Ruotsin hengellinen tila näin muulla mittapuulla isossa kuvassa katsottuna, niin se ei ole sillä lailla siunausta tuonut viimeisen 30 vuoden aikana Ruotsiin, että vaikkakin sillä on paljon jäseniä ja vaikutusta. No, myös Suomessa on monia eksynyt sitten tänne Livetsurdi Word of Life raamattukouluun. Ja erityisesti nuoria kristittyjä sinne on eksynyt ja tämähän on hyvin merkittävä tämä koulu, joka todella opettaa näitä Kenneth Haginin uskonsanaoppeja. Me tullaan tuohon pikkusen kohta syvemmin. Mutta joka tapauksessa niin tämä Word of Life raamattukoulu, niin tämä on Euroopan suurin kristillinen koulu, raamattukoulu, joten se on siinä mielessä merkittävä vaikuttaja. Niinpä voidaankin puhua todella Pohjolan eksyttäjästä tai Pohjoismaiden eksyttäjästä. Livetsurdin kohdalla. Ja siinä kuitenkin menee aikansa aina ennen kuin puu tuottaa hedelmää, ennen kuin se kypsyy siihen hedelmään. Mutta nyt Livetsurdin kohdalla voidaan nähdä jo niitä ensihedelmiä siitä puusta, mitä se on saanut aikaa ja mitä se on tehnyt ja minkälainen heidän johtajansa on ollut. Nimittäin Raamattu sanoo tällainen hebrealaiskirjeen 13. luku ja jae 7. Ja tämä on vanhan Biblian mukaan, mutta se on noin suunnilleen samalla lailla uudemmissakin käännöksissä, mutta mä otin tähän tämän Biblian, koska siinä tuo ajatus tulee vielä tarkemmin. Ja se sanoo näin tuo hebrealaiskirja 13:7. Muistakaa teidän opettajiani, jotka teille Jumalan sanaa puuneet ovat, joiden uskoa te seuraatte, ja ottakaa vaari, millainen loppu heidän menollansa oli. Eli siinä nähdään se hedelmä, että minkälainen se elämän loppukaari tai minkälainen se loppu oli, koska se hedelmä, niin kuin sanottu, niin ottaa aikansa kypsyä. Ruotsalaisesta Ulf Ekmanista tuli sitten uskon tai tämän Livetsurdin perustaja, mutta ennen sitä niin hän oli nuorena kommunisti, joka sitten löysi uskon Jeesukseen vuonna 1969. Ja hänestä tulikin sitten luterilaisen kirkon pappi 10 vuotta myöhemmin 1979. Mutta Ulf Ekman ei tyytynyt sitten tähän uskoon luterilaisessa kirkossa, vaan hän lähti sitten raamattukouluun ja hän lähti Amerikkaan Kenneth Haginin Rema-kouluun Tulsaan, Oklahomaan. Ja siellä hän opiskeli vuosina 1981-82 vuosina, eli puhutaan noin 35 vuotta sitten. Ja hän omaksui todella sitten nämä Kenneth Haginin uskonsanaopit. Ja niinpä hän siinä hengessä sai ilmoituksen, että pitää ruveta perustamaan tämmöinen, 80-luvun alussa hän sai tämmöisen ilmoituksen hengessä, että hänen pitää perustaa
sitten tämmöinen Liebetsurt-liike ja sitä kautta sitten hyvin pian raamatukoulu. Ja näitä Kenneth Hagenin raamatukouluja ympäri maailmaa, erityisesti Afrikassa on näitä Kenneth Hagenin raamatukouluja, mutta myös muualla. Ja hän oli perustamassa tämmöisen miehen, johon me tullaan myöhemmin uudestaan, mutta tämä on tärkeä huomata, ja tämmöinen kuin Robert Eck, E-K-H kirjoitetaan tuo sukunimi Robert Eckin kanssa, hän oli perustamassa sitten tätä Liebetsurtia 83 vuonna. No Suomeen sitten tämä Liebetsurt sai ensimmäisen kosketuksensa syksyllä 1985. Ja tämä tapahtuu, kun pastori, silloinen pastori Ulf Ekmani tuli Suomessa vierailemaan Håkan Westergaardin kanssa, johon me tulemmekin tässä ihan kohta lisää. Ja vuosien varrella jotkut suomalaisetkin sitten eksyivät varoituksista huolimatta näihin Liebetsurtin raamattukouluun Ruotsissa, tämä Word of Life raamattukouluun. Ja näistä varmasti tämä tunnetu on tämä edellä mainittu Håkan Westergaardi, joka pitää tämmöistä esimerkiksi TV7-ohjelmaa ajankohtaista uskosta. Mutta hän on muutenkin myös vaikuttanut. Ja hän on perustanut Turkuun tämmöisen Liebetsurt nimeä kantava elämänsana seurakunnan 1990 vuonna. Mutta tuo itse järjestö Liebetsurt, niin se perustettiin myös jo hyvin varhaisessa vaiheessa 85 vuonna Suomeen. Ja tässä mä haluan lukia aikalaiskertomuksen 80-luvun alkupuolelta tämmöiseltä mieheltä kuin Sven Reikmani. Hän eksy tuonne Ruotsin uskosana opetuksia. Hän kertoo täällä oman tarinansa. Ja mä luen täältä katkelman hänen uskoon tuloa, tai tästä häneen, miten hän oli uskossa terveellä pohjalla, mutta sitten hän eksyi näihin Liebetsurtin tai näihin uskonsana oppeihin. Ja mä luen täältä ihan katkelman sitten. Mä en todella pitkästi tästä lue. Tästä voisi lukea aika paljon ja voin lämpimästi suositella, jos löydätte tämän kirjan jostakin. Mutta täällä hän kertoo omia kokemuksia nimellä tällä lailla. Ensimmäisen kerran kohtasin uskon julistukseen toden teolla eräässä konferenssissa Jönköpingissä kesällä 1982. Olin matkustanut sinne tietämättä, mihin olin menossa. Jokainenhan tahtoo pitää itsensä ajan tasalla. Ensimmäisenä iltana soitin vaimolleni ja sanoin, tämä on täysi hullujen huone, minä tulen kotiin huomenna. Marianne oli sitä mieltä hänen vaimonsa, että kun kerran olin jo maksanut, voisin yhtä hyvin jäädäkin ja ottaa hieman selvää, mistä oli kyse. Niinpä päätin jäädä koko ajaksi tuohon konferenssiin. Toisen päivän aamupuolella tuli profeetaallinen sanoma, joka käänsi koko arvioni ylösalaisin. Näin sanoo Herra, minä en tahdo, että te arvostelette minun palvelijoitani profeettoja, sillä minä olen kutsunut heidät avuksi teille. Tunsin, että tämä oli juuri minulle. Muistan, että monet muut kokivat samaa. Niinhän asia tietenkin oli. Minä arvostelin ja olin ehkä kateellinenkin. Vaimensin nopeasti kaikki hengessäni kuuluvat varoitusäänet, avauduin sanomalle ja annoin sen vaikuttaa itseeni. Ja sitten hän täällä vähän aikaa mennään eteenpäin, hän kertoo tällä lailla. Ensimmäinen vaistomainen reaktioni uskon julistuksesta oli selvän torjuvainen. Profeetiaan, heitomerkkeissä, avulla se vaiennettiin ja kiinnostui lopulta kovasti. Myöhemmät tapahtumat pakottivat minut askele askeleta näkemään, että ensivaikutelma oli ollut oikea. Ymmärsi silloin, ettei kyse ollut vain siitä, että eräät uskonjulistajat käsittelevät oikeaa sanomaa vääristävällä tavalla. Itse asiassa sanomassa oli useita perustavaa laatuisia virheitä. Ne synnyttivät niitä vaikutuksia, joita näkee kaikkialla tämän sanoman leviämisalueella.
Leimallisin näistä on hajaannus. Nämä virheet vaikuttivat pieniltä ja viattomilta, ja voisi helposti luulla, että niiden kartoitus on naurettavaa joutavaisuuksien kanssa puuhailemista. Sitä se ei kuitenkaan ole. Jos saisi käteesi väärennetyn satasen, se näyttäisi ehkä kutakuinkin oikealta. Yleensä vain muutamat yksityiskohdat paljastavat, että se on väärennetty. Sekä koulussa että muissa yhteyksissä tapasin näinä vuosina monia innostuneita uskon ihmisiä. Huomasin jo alkuvaiheessa, että sikäli kun heidän kanssaan tuli ongelmia, ongelmat tulivat sen vuoksi, että he elivät niin kuin opettivat. Ei kannattanut ojentaa heidän edes silloin, kun kyse oli ilmeisen omavaltaisesta tulkinnasta. Vastaukseksi tuli vain valittuja kohtia uudesta opista. Kaikki saattoi loppua siihen, että ojentaja sai itse kehoituksen pysyä sanassa. Tätä en halua sanoa, että kaikista tulee tässä liikkeessä automaattisesti kurittomia. Kiintoisaa on, että oppi ei mitenkään estä eikä rajoita sitä. Juuri nämä opillisesti omavaltaiset painotukset painottavat usein eniten oppikysymyksiä. Niinpä väärää eivät olleet vain sovellutukset, vaan ennen muuta itse oppi. Kenion on vaikuttanut moniin, mutta vain hyvin harvat Ruotsissa ovat lukeneet yhtäkään hänen kirjoittamansa kirjaa. Kenyonin seuraajat ovat usein vesittäneet hänen jyrkkiä kannanottoja, mutta eivät silti ole hylänneet hänen perusajatuskulkuaan. Esimerkiksi otetaan etäisyyttä Kenyonin ajatukseen, että meistä tulee uudesti syntymässä Jumalan vertaisia. Mieluummin puhutaan uskovan hengellisistä voimavaroista. Ellei oppia nyt tulkita, tämä teologia otetaan varmasti esiin myöhemmin, kun olemme tottuneet ajattelutapaan. Kuinka profetaalisesti tuossa Sven Reikmanni sanookaan, sillä juuri näin on käynyt. Mutta jatketaan vielä pikkusen tästä. Uskonjulistus johtaa helposti siihen, että sen piirissä olevat ihmiset eristäytyvät muista. Joillekin tämä merkitsee omaa hyväistä pullistelua, toisille taas alistumista, kouristavaa pelkoa ja masennusta. Molemmissa tapauksissa ihminen on vaurioitunut, vaikka oma hyväisyyden tila tuntuukin hyvältä, suorastaan huumaavan hyvältä sille, joka siinä elää. Tällainen ihminen ei enää kykene elämään sellaisessa yhteisössä, joka rakentuu molemminpuoliselle kuuntelemiselle. Eniten vaurioituvat ne, jotka ottavat opin täydestä todesta. Vika ei ole vain opin soveltamisessa, se on itse teologiassa. Eli tarkoitetaan siis tuota uskon sana teologia, joka Kenneth Hagin on perustunut. Sellaisetkin ihmiset, jotka ovat aluksi olleet täysin terveitä ja tasapainoisia, voivat muuttua jopa sairastua vakaviin mielenhäiriöihin, jos he suhtautuvat oppiin kuoleman vakavasti. Kaikki eivät tee näin. Monet nauttivat kokousten ilmapiiristä, eivätkä välitä opista juuri lainkaan. He saattavat piristyä ja voida hyvin, mutta eihän kaikki ole hyvin, jos julistus on maustettava vahvasti, jotta pilaantuneet maku ei tunnu. Sillä lailla Sven Reikmanin Ruotsista 80-luvun alusta muista tunnelmista kertoo aikalaiskertomuksen reilun 30 vuoden takaa. Tuolta vaikutuksesta, mikä Livets Urdissakin vaikutti. No, vuonna 1989 Ruotsissa Ulf Ekman siirtyi sitten todelliseen hengelliseen taisteluun, mikä on hyvin yleistä uskonliikkeessä, niin kuin olen käynyt aikaisemmalla videolla uskon sanaoppeja syvyydestä, käyn näitä, missä myös itse olin näissä hengellisessä sodan käynnissä, joka on täysin huuhaata, mutta erittäin vaarallista huuhaata. Ja Ekmani siirtyy tämmöiseen sodankäyntiin, hän alkoi sitomaan katolilaista henkeä, yrittää estää paavin Ruotsiin tulemisen. Ekman teki jopa luettelon roomalaiskatolisen kirkon harhoista, ja siinä oli kai noin parikymmentä kohtaa, ja hän kirjoitti tämmöiseen omaan seurakuntansa Magasinet-lehteen, että
suora lainaus tässä. Rooman kirkko on täynnä okkultismia ja sen juuret ovat syvässä väärässä uskonnollisuudessa. Ja tässä on se huomioarvosta, että Ulf Ekmanin havainto oli tuolloin aivan oikea. Mutta hänessä oli väärä henki. Ja niinpä kävi sitten siinä, että ajan saatossa 90-luvulla erityisesti 2000-luvulla alkoi käymään, että Ekman alkoi ruveta kuulemaan tältä hengeltä, jota hän piti jumalana, alkoi kuulemaan ääniä, että hänen pitää ruveta kääntymään sen roomalaiskatolisen kirkon puoleen pikkuhiljaa. Ja hän sai tämmöisen ajatuksen, että pitää palata siihen alkuperäiseen kirkkoon. Huomioarvosta, että ei alkuperäiseen seurakuntaan, vaan alkuperäiseen kirkkoon hän saa hengen ohjauksen siltä hengeltä, missä hän oli. Ja sitten hänelle nousi myös tietenkin tämä Jeesuksen rukous, että he yhtä olisivat. Ja hänelle avautui tämä Pyhän Hengen ohjauksessa ja tässä kävi aivan samalla lailla kuin Raamatussa on kertomus ylipappis Keuaan pojista, jotka ruvesivat riitelemään ajamaan riivaajia, mutta he olivat väärässä hengessä. Ja kävikin niin, että ne riivaajat kävi näiden kimppuun. Voitte lukia tästä apostolien tekojen 19 lukuja, sieltä jakee 13-16 kertoo näistä Keuaan pojista, mutta ajan säästämiseksi minä en tuohon tarinaan mene, vaikkakin siinä on paljon hyvää opetusta, että mikä se on se hengellisen sodankäynnin vaarat myös, jos itse emme ole oikeassa suhteessa Kristukseen. Ja niin kävi, että se vieras henki kävinkin se Ulf Ekmanin päälle, ja se johtui siinä, että hänellä oli aseenaan väärän hengen oikea miekka. Kyllä hänellä oli oikea Jumalan sana, mutta väärä henki käytti sitä. Tämä oli hänen väärä asevarustus, ja niin ikään hän meni väärälle taistelutantereelle. Mutta tästä väärästä sodan, hengellistä sodankäynnistä käyn tuossa videolla uskon sana oppeja syvyydestä, joten en siihen pureudu. Mutta joka tapauksessa niin nämä asiat teki sen, että Ulf Ekmanin taistelu tuossa oli sinetöity, hänen kohtalonsa oli sinetöity ja tappio oli varma. Toinen Pietarin kirjeen toinen luku kertoo vääristä profeetoista, ja siellä tunnusmerkkinä on tämmöiset väärät sodan käynnit, siellä on myös raha tunnusmerkkinä täällä. Niin mä luen täältä toinen Pietarin kirje, toinen luku, ja jakeesta 9 eteenpäin. Näin Herra tietää pelastaa jumalisen kiusauksesta, mutta tuomion päivään säilyttää rangaistuksen alaisina väärät, ja varsinkin ne, jotka lihan jäljessä kulkevat säästöönsä himossa ja yleen katsovat herrauden. Nuo uhkarohkeat itserakkat eivät kammo herjata henkivaltoja. Vaikka enkelitkään, jotka väkevyydeltä ja voimaltaan ovat suuremmat, eivät lausu heitä vastaan herjaavaa tuomiota Herran edessä. Ja sitten tulee muutama jae tästä eteenpäin vielä jakeesta. Ja jatketaan vielä tästä. Tässä on niin vahvaa tämä sanan ruoka liittyen tähän aiheeseen. Mutta niin kuin järjettömät luonnostaan pyydystettäväksi ja häviämään syntyneet eläimet, niin joutuvat myös nämä, kun herjaavat sitä, mitä eivät tunne häviämään omaan turmelluksensa. Saade vääryyden palkan. He pitävät nautintonaan elää päivänsä hekumassa. Ylellistä elämää. He ovat tahra ja häpeä pilkkuja. He herkuttelevat petoksissaan kemuillessaan teidän kanssanne. Heidän silmänsä on täynnä haureutta, eivätkä saa kyllänsä synnistä. He viekoittelevat horjuvia sieluja. Nämä on nämä horjuvat sielut hyvin vaarallisella asemassa. Heillä on ahneuteen harjaantunut sydän. He ovat kirouksen lapsia, ovat hyljänneet suoran tien, ovat eksyneet ja seuranneet Bileamin peorinpojan tietä, hänen, joka rakasti vääryyden palkkaa. Mutta sai rikkomuksestaan ojennuksen. Mykkä Juhta puhui ihmisen äänellä ja esti profeetan mielettömyyden. Herra, lähettäkö tämmöisen Mykän Juhtan puuman myös tälle Ulf Ekmanille, koska kun menemme tästä eteenpäin, niin näemme sitten näitä huonoja ensihedelmiä tästä Liebetsurdista ja kypsää hedelmää.
Vuonna 2014 kävikin niin, että Ulf Ekman siirtyi täysin katoliseen kirkkoon jäätyään edellisenä vuonna eläkkeelle Livets Urdin johtosta. Samalla Ruotsin suurimmassa sanomalehdessä Dagens Nyheterissä Ulf Ekman julkaisi julkisen anteeksi pyynnön katoliselle kirkolle hänen aikaisempien hyökkäyksiensä ja johdosta. Ja vuonna 2015, siis pari vuotta sitten, kirjassaan Suuri löytö, tiemme katoliseen kirkkoon. Ulf Ekman ja hänen vaimonsa Birgitta kirjoittaa, että hänen vaimonsa Birgitta otti nyt suojeluspyhimykseensä Marian, mutta sitten Ulf Ekman, hän otti suojeluspyhimyksekseen taas Johannes Paavali II. Ja tämä Johannes Paavali II oli se paavi, jota hän yritti estää tulemasta Ruotsiin. Tässä te näette, kuin vaarallinen tuo hengellinen sodankäynti on, jos sitä käydään väärällä tavalla ja väärillä aseilla. Ja sillä lailla erikoista, koska Ulf Ekman vielä 89 sanoi tästä samaisesta paavista sitten, että hän edustaa todella okkultismia ja väärää uskontoa. No, myös muita kohuja on ollut Livets Urdissa sitten ihan riittämiä. Esimerkiksi tämä Robert Eck, EKH tämä sukunimi, joka oli perustamassa 83 vuonna Livets Urdia, niin hänet tavattiin sitten aviorikoksesta ja hänellä oli tämmöinen salattu toinen puoliso tai toinen nainen siinä ja hän joutui myös lähtemään Livets Urdista 2015 tämän aviorikoksen tähden. Ja jos hän pakeni sitten maasta, koska tuli niin paljon tulisia hiiliä sitten päämpään. No siinä ei vielä kaikki, mutta myös Ulf Ekmanin poika Benjamin, joka oli ollut seurakunnan talousjohtaja, joutui eroamaan, koska Ulf Ekman oli Livets Urdissa junaillut itsellensä aivan valtavat eläketuet. Ja tämä oli se, ja eläketetuudet, ja tämä oli seurakunnassa sitten aiheuttanut porua ja kohua, kun selvisi, että hän tällä lailla vielä eläkevuosilla kerää suuret rahat Livets Urdin toiminnasta. Eli se ahneuteen harjaantunut sydän tulee esille tuossa. Ja niinpä toinen korintolaiskirje, 11. luku, kertoo tämmöisistä, jotka perustavat uutta toimintaa, ikään kuin voidaan nähdä, että tässä oli erittäin hyvä esimerkki tämmöistä valheapostolin toiminnasta ja mitenkä niillä on vähän surullinen loppu tämmöisillä yhden miehen perustamilla toiminnoilla. Niin toinen korintolaiskirje, missä Paavali puhuu toisesta Jeesuksesta, toista hengestä ja toisesta evankeliumista, niin hän sitten kertoo täällä jakeesta 13, jakeeseen 15 valheapostoloista ja hän sanoo näin. Sillä semmoiset ovat valheapostoleja, petollisia työntekijöitä, jotka tekeytyvät Kristuksen apostoleiksi. Eikä ihme, sillä itse saatana tekeytyy valkeuden enkeliksi. Ei ole siis paljon, jos hänen palvelijansakin tekeytyvät vanhurskauden palvelijoiksi, mutta heidän loppunsa oleva heidän tekojensa mukainen. No, Ulf Ekman on ollut sitten esillä muun muassa TV7:ltäkin tutun Pauli Kemin Uusi Elämä-lehdessä. Ja tämä Uusi Elämä-lehti ja tämä Pauli Kemi on hyvin syvällä täällä uskonsana opeissa. Ja niin ikään niin näitä Ekmanin kirjoittamia kirjoja on julkaistu sitten Suomessa tämmöisen Uskonsana-kustannus Oy:n kautta. Mutta tänä päivänä kun käy tuolla kustantajan nettisivulla, niin ne ovat valtavan isossa alennuksessa nämä Ulf Ekmanin kirjat. Kukaan ei halua enää puhua Ulf Ekmanista uskon sanassa. Sellainen oli siis Ulf Ekmanin menon loppu. No miten Ruotsissa on sitten suhtauduttu tähän Livets Urdin hedelmään sitten Ulf Ekmanin kohdalla? Täällä esimerkiksi tämmöinen ruotsalaisen evankelisen allianssin pääsihteeri Stefan Gustafsson totesi tästä tilanteesta hiljattain näin. Mitä voidaan tehdä nyt? Mitä tehdä,
kun Ekmanin omasta suusta saamme kuulla, että nyt vasta hän ja vaimonsa ovat täydellisimmässä kristillisessä kirkossa. Ja ainoassa, jolla on juurensa alkuseurakuntien apostolien palvelutehtävässä. Liivetsurt on siis pian 30 vuotta ollut pelkkää sekundaa, valheellinen pyrkyri, katolisen kirkon vihollinen ja siksi Jumalan vihan alla oleva tosikristillisyyden vainoaja. Ja Gustafsson sitten totesikin, että jollakin tavalla tämä olisi ollut jopa helpompaa, jos Ulf Ekman olisi kääntynyt ateistiksi, kuin sitten tuohon katoliseen kirkkoon. No, sitten tämmöinen toinen pitkän linjan helluntai-pastori, joka Suomessakin kävi viime 2016 vuoden lopulla, Stanley Schöper toteaa taas puolestaan, Kristuksen ruumiin ykseys on murskattu ajaksi ja ikuisuudeksi. Katolisen kirkon ehtoollispöytä julistaa, te muut olette ulkopuolella Kristuksen ruumiin. Ekmanin valinta aikaan saa nimenomaan Kristuksen ruumiin hajoamista. Nyt tarvitaan uutta Martti Lutteria, John Wesleyä, Roseniusta, Leevi Petrusta, jotakuta, joka saa ihmiset kuuntelemaan ja kerää ne yhteen, jotka tahtovat varjeltua herätyskristillisyydessä meidän maassamme. Näin siis Ruotsissa herätyskristillisyyden keskiössä on jonkinlainen shokki. Mutta ei toki monelle tämä ollut shokki, jotka ovat ymmärtäneet, mitä uskonsana opeissa on kysymystä ja jotka ovat perehtyneet näihin muihinkin uskonsanalaisiin, kuten Benny Hinnin ja Kenneth Copeland ja muihin, jotka ovat hyvin läheisessä yhteistyössä olleet paavin kanssa. Palaamme sitten tänne koti-Suomeen tästä asiasta vielä. Ja mä luen Hesekielen 34. luvusta. Ja siellä puhutaan paimenista. Suosittelen lukemaan koko luvun. Todella ajankohtaista sanomaa monelle seurakunnalle ja myös monelle pastorille ja vanahimmalle erittäin semmoinen sana, jota kannattaa rukoille miettiä siinä, kun omaa laumaansa paimentaa. Jakeet 8-10 sanoo näin. Niin totta kuin minä elän, sanoo Herra, totisesti, koska minun lampaani ovat ryöstettävinä, ja koska minun lampaani ovat kaikkien metsänpetojen syötävinä, kun paimenta ei ole, ja kun minun paimeneni eivät välitä minun lampaistani, vaan minun paimeneni kaitsevat itseänsä, eivätkä kaitse minun lampaitani, sen tähden paimene, kuulkaa Herran sana. Näin sanoo Herra, Herra, katso minäkään paimenten kimppuun. Vaadin lampaani heidän kädestä ja teen lopun heidän lammasten kaitsennastaan, eivätkä paimenet saa enää kaita itseänsä. Minä pelastan lampaani heidän kidastansa, eivätkä he sitten enää ole heidän syötävinänsä. Jumalalla on huoli hänen lampaistaan, koska ne eivät ole sen paimenen lampaita. Paimenen on siinä tehtävässä, mutta lampaat ovat Jumalan. Mä luen täältä helluntaiherätyksen paimenien sanomaa tämmöinen kuin Suomen helluntaiherätyksen historia. Lauri K. Ahonen on tämän kirjoittanut. Ja tässä käydään Suomen helluntaiherätyksen historia aina 90-luvun puoliväliin saakka. Ja tässä kannattaa, jos on helluntaalainen, ehkä pastori, vanahin seurakuntatyöntekijä, niin lukia tämä kirja, niin siinä saa vähän makua siitä, mikä on ollut niitä lieveilmiöitä. Nimittäin tämmöinen uskosanalaisuus 80-luvulla torjuttiin hyvin vahvasti, ja siellä oli hereillä olevia pastoreita, jotka eivät lähteneet mukaan tähän. Mä luen tältä sivulta 357 lyhyen katkelman.
Menestysteologia ei sanottavimmin koettellut helluntai kanssaa, vaikka Suomessa tuolloin elettiinkin riehakasta kasinotalouden aikakautta. Se oli myös helpoimmin tunnistettavissa oleva virtaus, ja siihen ennätettiin kiinnittää huomiota Amerikassa ennen kuin sen vaikutukset levisivät Eurooppaan. 1990-luvun lama lienee parantaneet nekin, jotka ehkä vielä palvoivat mammonaa. Uskon sana sen sijaan on ollut vaikeammin erotettavissa oleva harha. Vaikka eksytys ei syntynyt helluntaalaisten keskuudessa, sen levitteeksi ilmaantui joitakin amerikkalaisia helluntaajulistajia, joista tunnetuimpia olivat Kenneth Hagin ja Kenneth Copeland. Uskon sana vetosi erityisesti helluntaalaisiin, jotka toivoivat suurempaa Jumalan voiman ilmestymistä nykyaikana. Ruotsissa syntyi tämän eksytyksen vuoksi ongelmia monissa seurakunnissa. Ennen kuin harhaoppi ennätti saada jalansijaa Suomen helluntaalaisten keskuudessa, se oli jo eriytynyt omaksi liikkeekseen ja oli täten helpommin tunnistettavissa. Eli siellä ihan havaittiin, että tässähän on eksytyksestä kyse. Ja kiitos Herralle, oli helluntaissa siellä hyviä pastoreita ja paimenia, jotka pysyivät kiinni Jumalan sanassa. Ja se tartutti heti alkumetreillä kiinni. Mutta se valitettava tosiasia, että nyt kun aikaa vierähtänyt tästä tuostakin hetkestä semmoinen 30 vuotta, kohta 35 vuotta oikeastaan, niin nyt se alkaa menneen lävite. Niin kuin Sven Reikmani tuossa kirjassaan aikaisemmin ikään kuin profeetallisesti tästä ilmoitti. Ja Liivetsurt ei ole suinkaan lopussa, vaan Sanalehti kirjoittaa 6.8.2015. Jumalan palveluksissa käy väkeä enemmän kuin vuosi. Liivetsurt näyttää nyt korostavan vahvasti ekumeenisuutta. Eli se roomalaiskatolinen vaikutus on siellä toki muuallakin, että se ei eriytynyt vaan siihen Ulf Ekmaniin. Ja koska me on menty semmoiseen aikakauteen, että uskovaisille ei enää aiheuta pahennusta aviorikokset, harhaopit tai petokset, vaan paremminkin monet näyttävät tänä päivänä syttyvä oikein sellaisista, ja monet kokevat ikään kuin kotoisaksi, kun näitä harhoja on, ja niinpä ihmiset eksyvät sinne. Ja tietenkin ehkä semmoinen, joka elää aviorikoksessa, menee tämmöiseen seurakuntaan, niin siellä ei varmastikaan nuurella siitä aviorikoksesta, jolloin silloin se on miellyttävä siinä mielessä, mutta se ei ole Raamatun mukaista. Mutta tämmöinen ilmiö ennen Herran paluuta ja lopuaikaa tulee kristillisyyden keskuuteen, koska kaikki tulee eroteltua. On ne 5 viisasta ja ne 5 tyhmää neitsyttä. Tulee se ero kahden joukon välillä. Niinpä ilmestyskirja 22 ja sieltä jakeet 11-12 sanoo näin. Vääryyden tekijä tehköön edelleen vääryyttä, ja joka on saastainen saastuko edelleen, ja joka on vanhurskas tehköön edelleen vanhurskautta, ja joka on pyhä pyhittyköön edelleen. Katso, minä tulen ja minun palkkani on minun kanssani, antaakseni kullekin hänen tekojensa mukaan. Tiedätkö, että Herra Jeesus ei halua tuomita. Hän ei halua Ulf Ekmania tuomita, hän ei halua ketään näitä, jotka on mukana tuomita. Hän haluaa vetää heitä parannukseen ja vanhurskauteen. Mutta minä joudun kertomaan sinullekin, ystävä, tai kuka katot, joka tietoisesti elät synnissä ja menet tämmöisiin harhoihin, joissa ei enää Jeesuksen Kristuksen henki toimi, niin koska sinä olet tullut varoitetuksi, ehkä Jumala on puhunut henkeen sinulle niin kuin Sven Reikmanille, niin sinä olet vaarassa. Älä mene semmoiseen. Minä tiedän omasta kokemuksesta, että se on äärettömän vaikeaa. Ja nyt kun olen ihmisille puhunut, jotka oli ennen siellä eksytyksiä, niin välit on katkenneet aika tehokkaasti näihin ihmisiin. Ja ihmiset eivät pysty tulemaan sieltä pois. Sen takia on parempi olla menemättä johonkin semmoiseen, jossa joutuu satimeen, josta ei välttämättä pääse enää omiin neuvoin pois. Vaan se on aina suurta Herran armoa, kun sieltä pääsee totuuteen. Joten ollaan tarkkona tässä, koska tämä karismaattinen liike ja uskosana liike ja tämmöinen se henki siellä takana, niin se on syntynyt katolisessa ekumeeniassa. Ja niinpä
se vie takaisin sinne katolilaisuuteen ekumeenian kautta. Sana ekumeeniahan tarkoittaa kaikki maailman ihmiset, kun sen vastakohta on taas ekleesia, joka tarkoittaa siitä irti otettu joukko. Jos sä oot Jeesuksen Kristuksen oma, niin sinä et mene valtaverran mukana, vaan sinä oot se joukko. Ehkä joskus on niin, että kaatuu 1000 vasemmalta ja 10 000 oikealta, mutta kun sinä oot Jeesuksen ja Kristuksessa siinä, niin älä välitä, kun ne muut menevät, mihin menevät, niin pysy Jeesuksessa Kristuksessa. Älä juokse näiden perässä. Ja niin siinä käy, että niin kuin kala on siima ongen koukussa ja se pikkuhiljaa vetää sieltä takaisin, niin näissä väärissä karismaattisissa liikehinnissä, äärikarismaattisissa, uuskarismaattisissa liikehinnissä, niin nämä näyttää vetävän sinne kohti Roomaa hyvin valtavalla vauhdilla ekumenian kautta. Jonkin aikaa sitten mä sainkin sanat sydämeen. Mä olin tietysti saunassa ja olin rukouksen hengessä siinä, niin tuli sanat minun sydämeen. Että kun katolilaiset alkavat nauraa, niin protestantit alkavat itkeä. Kun katolilaiset alkavat nauraa, protestantit alkavat itkemään. Minä jätän sinulle pureskeltavaksi tämän ja koettelemaan tämän, että mitä sinä siitä saat irti. Minulla on oma tulkintani siitä. Mutta kaikki tiet vievät Roomaan, paitsi Jeesustie. Ilmestyskirjan 8. luku kertoo tuosta lopun ajan Baabelista, Babyloniasta, joka on väärä uskonto ja sekoitus. Ja ilmestyskirjan 18. luku puhuu tällä lailla, sieltä jakeesta 2 eteenpäin. Ja hän huusi voimallisella äänellä sanoen, kukistunut, kukistunut on suuri Babylon ja tullut riivaajien asuinsijaksi ja kaikkien saastaisten henkien tyyssijaksi. Ja kaikkien saastaisten ja vihattavien lintujen tyyssijaksi. Tulee tuosta linnusta mieleen eräitä sananjulistajia, mutta hillitsen itseni ja jatkan seuraavaan jakeeseen. Sillä hänen haureutensa vihan viiniä ovat kaikki kansat juoneet, ja maan kuninkaat ovat haureutta harjoittaneet hänen kanssaan, ja maan kauppiaat ovat rikastuneet hänen hekumansa runsaudesta. Ja minä kuulin toisen äänen taivaasta sanovan, lähtekää siitä ulos, te minun kansani, ette te tulisi hänen synteihinsä osalliseksi. Ja saisi tekin kärsiä hänen vitsauksistansa, sillä hänen syntinsä ulottuvat taivaaseen asti, ja Jumala on muistanut hänen rikoksensa. Tuosta osallisuudeksi tulemisesta löytyy myös toisessa Johanneksen kirjeessä, joka on kirjoitettu aikaan, jolloin gnostilaisuus alkoi nousemaan, ja turmelee seurakuntaa, ja me nähdään nyt, että tässä uskonsanaliikkeessä siinä on se sama opit siellä taustalla ja samat ajatusmallit, ja sama ikään kuin ylihengellistäminen kuin mikä oli gnostilaisuudessa. Niinpä tämä toisen Johanneksen kirjeen varoitus ensimmäisessä ja ainoassa luvussa koskee meitäkin. Ja siellä 9. jakeesta ja jakeeseen 11 sanotaan näin. Kuka ikinä menee edemmäksi, siis yrittää mennä pitemmälle, enempi, täällä on suurempi, eikä pysy Kristuksen opissa. Hänellä ei ole Jumalaa, joka siinä opissa pysyy, hänellä on sekä isä että poika. Jos joku tulee teidän luoksenne eikä tuo mukanaan tätä oppia, niin älkää ottako häntä huoneeseenne. Älkääkä sanoto häntä tervetulleeksi, sillä joka sanoo hänet tervetulleeksi, joutuu osalliseksi häneen pahoihin tekoihinsa. Hyvin vakavaa siis, jos me tunnistamme, että joku on harhassa ja menemme silti ja otamme vastaan sen varoituksesta huolimatta, niin tulemme osalliseksi siitä toiminnasta. Ja todella, kun puhuttiin tuosta tiestä tuonne Roomaan, kaikki tiet vievät Roomaan, niin kuin sanotaan, paitsi Jeesus tie vie uuteen Jerusalemiin. Niin nyt, kun Seinäjoen helluntai-seurakunta on tehnyt päätöksen liittyä helluntai-kirkkoon, ja se oli erikoinen päätös sinällään, että vuosia aikaisemmin oli jo päätetty, että sinne ei mennä, ja nyt oli vanhimmisto runnonut päätöksen ilman
sen suurempia isompia äänestyksiä, että näin mennään kuitenkin. No, kaikki tyyni. Niin helluntai-kirkko on mukana ekumeeniassa, eli tässä liikkeessä, jonka tarkoitus on lähestyä Rooman kirkkoa. Niin näyttää nytten Seinäjoella käyvän myös sillä, että otetaan uusia isoja askelia kohti tätä ekumeenista ykseyttä, sillä tämä edellä mainittu Liivets Urt tulee Seinäjoelle otsikolla Bykkäkyrkka tai Bykkäkyrkka 8.4.2017. Ja he pitävät, tämä Ruotsi Liivets Urt pitää johtajuusseminaarin Seinäjoella. Tämä on minusta jopa ironista sillä lailla, kun me kävimme äsken noita johtajia, kuten Robert Ekkiä ja tämä Ulf Ekmanin, näitä suuria Liivets Urtin johtajia lävitse, katsomme heidän hedelmää, niin tässä herää semmoisia kysymyksiä, että todellako halutaan tämmöisiä ottaa niin kuin esimerkiksi johtajille ja tämmöisissä seminaareissa tulla osalliseksi tämmöisestä johtamisesta, kaikki ne niihin aviorikoksine ja talouspetoksineen, mitä on tullut esille, niin tämä on perin kummallista. Mukana ovat sitten tietenkin nämä nykyiset Liivets Urtin johtajat ja ylistysryhmä. Mutta eihän tämä uutta ole helluntailiikkeessä, sillä samainen Liivets Urti on jo vuosi sitten käynyt Helsingin Saalemissa ja piti jälleen johtajuusseminaarin näistä johtajista. Mutta se mitä tapahtuu, mikä näyttää tapahtuvan, että Suomen helluntailiikkeessä tulee osalliseksi yhä enempi näistä Liivets Urtin uskonsanaa, Kenneth Hagenin opeista ja etenkin hengestä, tuosta hengestä, joka vei Ulf Ekmanin katoliseen kirkkoon, Roomaan. Ja näin me voidaan havaita, että yhdessä parvessa ne yhdenlaiset linnut lentää. Tämä on hyvin tärkeä havaita, yhdessä parvessa ne yhdenlaiset linnut lentää, koska se henki tekee yhteen. Raamattu sanoi, että jos me valkeudessa vaellamme, niin meillä on yhteys keskenämme. Ja Jeesuksen Kristuksen veri puhdistaa meidät kaikista vääryydestä. Jos me totuudessa elämme, niin siinä on automaattisesti yhteys. Mutta sitten valhetta ja totuutta, niin ne ei mene yhteen. Mutta valhe on myös yhdistävä tekijä. Ja se vetää myös tämä toista joukkoa kasaan, Babylonian porttua ja sitten toinen joukko, Kristuksen morsia. Nämä yhtyy. Ja se merkittävä tässä on, että Kristus on toisessa päänä, toisessa ihmiset ovat päänä. Loppuviimein se paavi on siellä korkein, siellä hierarkiassa sitten. Mutta Herra kokoaa. Sefanian kirjan 3. luku ja jae 18 sanoo näin. Jotka murehtivat kaukana juhlakokouksista, ne minä kokoan. Nehän ovat sinusta, niitä häväistys kuormana painaa. On se taakka siitä, mitä nähdään. Semmoinen varoituksen sana tässä, minkä haluan sanoa ihan, ja olen henkeen kokenut sen, että kun heiluri liikahtaa, niin siinä voi käydä niin helposti, että se heilahtaa yhdestä äärestä toiseen ääreen. Mennään yhdestä ojasta toiseen ojaan, mutta ei koskaan löydä sitä Jeesustietä siinä keskellä armossa ja totuudessa. Niinpä voi olla, että tämä laittomuus, tämä vielä voi osittain näkyä sillä, että se heilahtaa lakihenkisyyden puolelle. Ja tästä on jo merkkejä olemassa äärikarismaattisuuden keskelle. Ja Ulf Ekmanin tietenkin äärimmäisenä esimerkkinä, mutta myös muita. Joten tämmöinen liikehinta voi olla mahdollista myös Suomessa ruveta nousemaan lähiaikoina, jossa korostetaan lakia ja parannuksen tekoa, mutta ei tuoda esille sitä Kristuksen armoa ja uudesti syntymisen todellista voimaa. Jeremian kirja sanoo tästä mielenkiintoisesti 12 lukuja, siellä jakee 12-13. Kaikkien erämaa kalliokukkulaitse ylitse tulivat hävittäjät, sillä Herran miekka syö maan toisesta äärestä toiseen ääreen. Ei pelastu mikään, mikä lihaa on. Kaikki lihalliset opit. Oliko lakia tai oli sitten äärikarismaattisuutta, laittomuutta tai lakihenkisyyttä. Kumpikaan ei pelasta.
Ja vielä jatketaan tässä. He ovat kylväneet nisuja ja niittäneet ohdakkeita. Ovat nähneet vaivaa näännyksiin asti. Tiedätkö, että ei voi olla Kristuksessa Jeesuksessa. Ei ole levetty lepoa niistä omista teoista. Ihminen alkaa nähty. Oli sitten tiukan lain alla, tai oli sitten äärikarismaattisessa laittomuudessa. Ihmiset nääntyy loppuviimein siellä. Suurin osa käy näin. Saamatta hyötyä. Niinpä saakaa häpeä sadostanne Herran vihan hehkun tähden. Elikkä siinä on hyvin vakava, kun mennään tällä. Mutta Jeesus kokoaa yhä omiansa. Herra haluaa yhä koota ja löytää ne omansa. Ei niistä juhlakokouksista, vaan Herra ilmestyy uskosta uskoon. Vaan armosta armoon. Hän ilmestyy ja etsii sitä, ei tuhat joukkoa, vaan sitä yhtä kadonnutta lammasta. Jos sinä et vielä tunne Herraa Jeesusta Kristusta, sinä koet, että sulla on sydämessä syntiä, mistä pitäisi tehdä parannusta. Niin usko Herraa Jeesukseen, Kristukseen, ja yhdy tässä, kun minä rukoilen ystävän sinun puolesta kanssa, näiden ihmisten puolesta. Kiitos rakas kaikkivaltias taivaallinen Isä. Me tulemme Herran Jeesuksen Kristuksen nimessä, Herra, sinun kasvoisi etsiä. Me tuomme Ruotsin kansan, Ruotsin seurakunnan ja Suomen seurakunnan ja Suomen kansan. Mutta ennen kaikkea meidän omaan syntisen luontomme ja meidän synnit ja pahat teot, Herra, sinua eteen. Herra, anna anteeksi meidän pahat tekoja, meidän syntimme, mitä me olemme tehneet niin sanoin, teoin kuin ajatuksenkin ja tekemättä jättämisen. Puhdista, ystävä. Puhdista, Herra Jeesus, kaikki ystävät. Jos sinulla on ystävä siellä jotakin sydämessä, niin tunnusta se Herralle Jeesukselle ja ota vastaan hänen armonsa, hänen verensä voima. Kiitos Jeesusta, kosketa tätä ystävää ja uudista hänet mieleltä, Herra, ja laske pyhä henkesi, Herra, tähän astia, joka puhdistettu. Ja Jeesuksen Kristuksen nimessä mä haluan ystävä julistaa, sinun syntisi on anteeksi annettu, kun sinä kadut niitä Jeesuksen Kristuksen nimessä. Ole siunattu, halleluja, kiitos Jeesus. Herra, jää siunaa, Herra, meitä ja johdata meitä kaikkeen totuuteen. Varjele, Herra, meidät kaikilta eksytyksen juonilta niin, että me pysyisimme siinä kaidalla tiellä. Vahvista, Herra, meitä ja avaa sanasi, Herra Jeesus, tänä päivänä meille. Ja puhu sanasi kautta, Herra, ja sytytä armolahja palaamaan. Herra, anna parraita armolahjoja, Herra, ja seurakuntasi rakentumiseksi, Herra, meille kaikille, Herra. Siunaa jokainen katsoja, Herra, ja vaikuta se, että Herra, me etsisimme sitä, mikä on siellä ylhäällä, eikä sitä, mikä on alhaalla. Että me emme olisi ihmisten palvelijoita, vaan Jeesuksen Kristuksen palvelijoita. Ja sitä kautta saisimme palvella myös ihmisiä. Herra, kiitos. Kiitos Jeesus sinun armosta. Ja jää Herra Jeesus, siunaa meitä ja vahvista Herra henkesi kautta meitä heikkoja, kurjia ja syntisiä, Herra. Kiitos Jeesus. Aamen. Aamen. Siunasta sinulle, ystävä. Taas ensi kertaa. Moi moi.